Hei Riku, No, milloin me nauhoitettiin viimeksi takakorkea jakso? voin tästä nopea tsekkaa. 6.7.2022. Ei paha. Pitäisikö nauhoittaa? No kyllä me varmaan voitaisiin jotain yrittää. Laitetaan intro pyöriin. Laitetaan vanha kunnon intro pyörimään. Paljon kisoi takana, piti tehdä kovin valintoi kun halus elää vapaana. Vaatinut vuosien raatamista, se on vaatinut muurien kaatamista. Paino läpi tuskan, kivun, silmä kiinni ohi mustan lipun. Muut crashaa, mä mutkaan livun, kun muut häslää mä suuntaan sivun. Nousin tukkasta kuin Phoenix, nyt painan duuni, en ota leedi. En hidasta, mä haluun lisää, tää liekki vaan kasvaa mun sisään. Nyt on aika toteuttaa plääni, on tehnyt jo virheet, valintoja väärin. En aio pysähtyä, en kuule teidän ääniä, mä halun olla eka, mä en tunne enää sääli. Mä halun olla eka, mun on pakko voittaa, vaikka milliseka. Suljen kaiken muun ulos, nyt keskityn. Tää hetki on tässä, mun hetki on nyt. Mä halun olla eka, mun on pakko voittaa, vaikka milliseka. Suljen kaiken muun ulos. No niin, hello, se on Riku ja Takakorkea podcasti tässä taas, morjesta. Niin kuin tuossa äsken tuli ilmi, niin meillä on ollut tämmönen pieni luova tauko niin sanotusti, ja nyt jostain syystä tuli visio, että aloitetaan taas uudestaan ja ollaan palattu tänne mikkien ääreen ja katsotaan mitä tästä tulee. Meikäläisen kanssa täällä on tänään co-hostina kukapa muukaan kuin Joseph Kuakrain, a.k.a. Kukkarainen. Nyt sä et sanonut Jooseppi. Ei, mä oon saanut penaltia siitä, ei saa käyttää. Hyvä. Noniin, eli Kukkarainen on uusi tommonen go-to. Onko toi hyvä? No, katsotaan nyt. Vai onko joku muu? Voin mä keksiäkin luusiakin, mutta mennään tänään Kukkaraisella. Okei. Yes. Sitten on tällä kertaa mukana myös vieraana Mika Pantsar, somesta tuttu IG-videoista muun muassa. No niin, morjes. Moro. Miten menee? Ei tässä ihan hyvin. Ei jännitä. ei yhtään. Noniin, hyvä. Eli kaikki on ihan paska jäykkänä täällä, niin menee varmaan ihan todella hyvin. Joo. Meillä on nyt ollut taukoa ja kaikki on vähän ruosteessa tässä ja vähän meinattiin herätellä tätä hommaa uudestaan ja pikkasen ehkä niin kuin mietitty, että voisi vähän rakennetta muuttaa näille jaksoille ja silleen saada jotain semmoista jatkuvuutta enemmän. Ja nyt voitaisiin oikeastaan käydä vähän läpi, että minkä takia tämä tauko tuli. Onko meillä Jooseppi mitään järkevää? Tai mä voin kyllä sanoa, että tässä on niin sanotusti tullut takakorkeata ehkä vähän joka elämän osa-alueella niin parisuhteessa kuin finanssipuolella ja ehkä vähän jopa mielenterveys- ja hyvinvointipuolella, niin onko sulla Jooseppi tähän mitään lisättävää? No nyt kun sä sanoit, että viimeksi nauhoitettiin silloin 2022, niin mulla tulee semmoinen, mä tein sellaisen 3 vuoden sopimuksen, parisuhdesopimuksen. Joo. Ja muistatko silloin, kun James Stewart eli Stevartia ja Yamahalla? Muistan hyvinkin. Niin se niinku, mun mielestä se alkoi tosi hyvin, mutta sitten alkoi tulee sellaisia ihme takakorkeita ja vähän highsidea ja kaiken näköisiä tilanteita pukkas. Ja sitten mä muistan sen niinku viimeisen tilanteen oli sellainen, että Superissa kaikki meni ihan hyvin. Mun mielestä johti sitä kisaa. Ja sitten kauheat OTVt jostain niinku ihan pikkuhyndästä. Kyllä. Sitten se Stevartti istui heinäpaalin päällä hetken, katsoi sitä pyörää, sitten vaan lähti kävelemään pois. Niin sanotaanko näin, että mun parisuhderintamalla oli sellaista vuoristorataa nyt tää 3 vuotta, että se on ihme, että mun firma on vielä pystyssä ja kaikki niinku on hanskassa. Nyt menee oikeasti ihan hyvin. Mulla on uusi sopimus nyt. Tää vaikuttaa paljon paremmalta tää mun nykyinen tilanne, mutta ei nyt avata ton enempää, mutta niinku se on ollut iso syy tähän taukoon. Joo, Stevarttihan vaihtoi silloin
vanhakorisesta uuskoriseen jammoille lähti vähän lepattaa, niin sulla oli ehkä vähän samantyyppistä, että sä vaihoit korimallia siinä jossain kohtaa ja sitten noi ongelmat niin sanotusti alkoi ja rupesi pikkuhiljaa kertautua. Ja Joo, ja siinä oli semmoinenkin juttu, että niinku, vähän niin kuin Stevartillakin, että vähän sen ajotyyli, vaikka se oli nopea, niin siinä oli tiettyjä sellaisia teknisiä ongelmia, jotka sitten aiheutti tällaista niinku lepatusta. Että sehän niinku ei ajanut päkiöillä. no se ei kyllä ajanut. Niin. Ja sitten kun tulee joku tilanne, niin se saattaa lähteä siitä niinku pyörän selästä. Niin mä huomasin vähän niinku tällaisia asioita kanssa. Ja sitten sen takia mä oon joutunut tekemään vähän tällaisia niinku henkilökohtaisia ihmiskokeita. Niistä ei varmaan kannata sen enempää tässä puhua. Niin, no siis ihan laillisia ihmiskokeita kuitenkin. Ja Kuitenkin sitten, ei avata niitä sen enempää tässä. joo, ja sitten tää on ollut kuitenkin niin kuin hyvin opettavaa aikaa, sanotaanko näin. Mä oon oppinut paljon itsestäni. Mä voin sanoa omalta kohdalta kanssa, että oli parisuhden rintamalla ongelmia, tuli vähän eroa ja kaikenlaista muuta häsmänkkää tuossa niin tienestipuolella. Ja no muutenkin vähän oli semmoista sakkaamista joka osa-alueella, niin siinä nyt oli niinku takakorkea podcasti, ehkä ei välttämättä ollut mielen päällä ihan hirveästi siinä. Et meillä oli ihan vahva alku ehkä, että mua vähän ärsytti niinku se meidän sisältö, että se oli vähän semmoista ympäripyöräitä, että siitä puuttui niinku semmoinen punainen lanka pikkasen. Niin se oli osasyy, mutta sitten nämä asiat heitti sitten niinku siihen pisteeseen, tai se jäi kokonaan. Ja koko ajan se on muuhinut tuossa niinku taustalla meidän mielessä silleen. No mä sanoisin, että me ei koskaan päästy siihen pisteeseen. Et just silloin, kun lopetettiin, niin silloin meillä alkoi muodostua se idea, että Niin vähän silleen miten me parempaa voitaisiin suuntaan. jatkaa, joo. Niin, jep. Et nyt on tarkoitus sitten tehdä se. Joo, että silloin tapahtui elämä, sanotaan näin. Ja nyt, nyt ollaan kummatkin vähän paremmassa tilanteessa, niin nyt on niinku kapasiteettia myös venyä näihin vähän niinku muihinkin hommiin. Esimerkiksi niinku tähän takakorkea podcastiin. Kyllä. Jep. Ja Ja nythän meillä on Miikakin täällä. meillä on nyt Miikakin täällä. Miika on monelle Instagramista tuttu, tehnyt nyt paljon videoita tässä näin ja Miikalla on hullu haippi päällä ja haluttiin Miika ottaa tänne messiin vähän avaamaan omaa tilannetta ja mikä on ajanut hänet tähän pisteeseen lajin pariin. No ehkä mitä jos sä aloittaisit? Jos sä kerrot vaikka niinku sun näkemyksen tästä, että okei, nyt aletaan tekemään podcastia, mutta minkä takia? Meillä on kaikilla niinku meidän omat syyt siihen. Niin. Eli mun miksi? Niin. Okei. No minäpä kerron. Joo, eli miksi? Minkä takia mä haluaisin taas lähteä tekemään takakorkeata? No, siihen nyt on useampikin syy. Eli mä oon nyt ollut jeesaamassa Suomi-crossikuskeja. Ja viime vuonna lähdin Samuli Jokiniemeen jeesaa isommin ja aloin valmentaa sitä. Ja mulla on itse asiassa Samulin kalusto ollut ylläpidettävänä itsellä koko ajan. Ja silleen pyrkinyt niinku minimoimaan Samulilta kaikki muut häiriötekijät, että se on pystynyt keskittyä pelkästään reenaamiseen. Että mä oon hoitanut pyörän ja tehnyt sille reeniohjelmat ja vienyt aina pyörän reeneihin ja vetänyt ajoreenit ja ollaan keskitytty eri juttuihin ajamisessa. Ja, että Samuli on silleen mielenkiintoinen projekti ollut, että sillä oli 3 vuoden totaalitauko, että se oli lupaava nuori kuljettaja, mutta sitten Samulillakin tuli vähän takakorkeata elämä sitten siihen väliin ja oli pidempi tauko tossa ja nyt aloitti viime vuonna uudestaan ja sitten tuli tämmönen mahis meikäläisen lähteä tuohon kelkkaan messiin ja Samuli on sen verran hyvä jätkä, että kiinnosti tietysti lähteä siihen ja viime vuosi tosiaan touhuttiin ja mä olin myös siis kisoissa mekaanikkona hänelle ja näytti, että homma lähti rullaa ihan hyvin ja tällä vuodella ollaan nyt jatkettu ihan täyspöhinä päällä, ollaan käyty vähän ulkomailla reenaa ja saatu ihan hyvin ajoa alle nyt. Ja sit mulla on ollut meininki tässä nyt niinku ottaa myös muitakin valmennettavia. Ja tossa nytten
Elja Lehtisen kanssa on vähän aloiteltu hommia, että ihan vaan pelkästään ajovalmennuspuolelta, mutta ei niinku mitään sen enempää. Ja yhdet treenit nyt ollaan Aaro Mennan kanssa käyty vetää, mutta sitä nyt ei voi sanoa, että se vielä kuuluisi niinku edes meikäläisen remmiin, mutta katsotaan mitä tulevaisuus tuo. Mutta nämä reenihommat ja tällaiset, niin nyt taas ainakin sytytti niinku mun mielenkiinnon taas Suomi-crossi-hommaa ja tähän tilaan, mistä puhutaankin varmasti tuossa myöhemmin lisää, mutta niinku, et kiinnostus auttaa suomalaisia crossikuskeja, kerää ehkä semmoinen oma reeniporukka, ketä niinku pystyisi jeesaa ja vähintäänkin neuvoa niitä olemaan tekemättä samoja virheitä, mitä itse on tehnyt aikoinaan. Eli silottaa niinku nälkäisten suomalaisten crossinuorien uraa ja niinku polkuun niin sanotusti. Eli periaatteessa niinku samaa, mitä sä oot jo tehnyt monta vuotta, mutta nyt vähän ammattimaisemmin. Ja Joo, että nyt olisi tarkoitus, niinku, siis oonhan mä tehnyt tätä niinku, melkein viimeiset 10 vuotta tavalla tai toisella. Että kyllähän me Silanderin kanssa 2018 aloitettiin jo touhuumaan tai itse asiassa aikaisemminkin jo, mutta silloin saatiin pikkuluokan Suomen mestaruus, niin toi oli semmoinen aha-elämys mulle, että okei, että niinku voi johtaa näinkin pitkälle niinku tavallaan. Ja se oli ihan hemmetin siistiä, siitä saa niinku hyviä fiiliksiä, samanlaisia fiiliksiä, mitä saa itse ajamisesta, mutta itse ei ollut koskaan niin hyvä, että ei saanut niin hyviä fiiliksiä. Tai siis silleen, niinku, että ei päässyt niin pitkälle, mutta nyt siitä tavallaan saa samaa fiilistä, kun pääsee jonkun muun kanssa sinne. Että on niinku koko ajan mukana joka osa-alueessa ja itse vaikuttamassa siihen, niin onhan se niinku siistiä. joo, mä voin samastua tuohon, koska mähän on niinku RC-autopuolella. Mä ajoin ne ammatikseen, siis RC-autojakin niillä ajetaan kilpaa, ihan maailmanmestaruuskilpailujakin on. Ja mulla on yritys, joka tekee näitä. Mulla on niinku automerkki, RC-automerkki, Majako. Ja nyt mä en enää aja itse vähän, mutta en tosissaan ollenkaan. Mutta sitten kun mä oon auttanut muita ja ollut siinä touhussa mukana, niin mä ymmärrän ton, että melkein jännittää enemmän, kun ne ajaa, kun ei ole itse kontrollissa jotenkin. Kun mä ajoin, mua ei jännittänyt niin paljon, koska mä ajoin sitä autoa. Joo. Kyllähän se jännittää ennen, mutta sitten siinä suorituksen aikana niin ei oikeastaan jännitä. Nyt, kun on varikolla ja katsoo, kun joku, kenen kanssa sä oot touhunut ja tukenut niin kuin monta vuotta ja sitten joku tärkeä kilpailu, niin kyllä siinä niin kuin sanotaan, että jos se menestyy, niin se fiilis on melkein sama kuin että itse olisi tehnyt sen. Jep. Ja siis mulla on niinku ihan selkeästi, mä huomaan, että jos sellainen kuski, kenen kanssa on touhunut paljon ja se pärjää, että tekee jotain hyvin, niin mulla nousee niinku iho ihan kananlihalle silleen, että mä saan sen niinku oikeesti ne, miksi sitä nyt sanois, niinku, siis semmoset sävärit niinku siitä, että se touhu oikeesti on johtanut johonkin. Joo. Niin kyllä se on niinku varmasti toisiksi paras tunne, mitä voi niinku tavallaan sit lajin parissa saada, vaikka et se ite enää ajakaan. Ja ite ei ole ollut edes niin hyvä koskaan kuin vaikka joku Silander esimerkiksi, niin kyllä se niinku, siitä tulee hyvä fiilis. Niin, kyllä se palkitsee. Jep. Ja mä haluan jatkaa sitä ja nyt alkaa tekemään sitä vielä isommin ja vielä ammattimaisemmin ja ehkä luoda vähän semmoista uutta polkua ja uraa, mitä Suomessa ei ollut silleen, että Jenkeissähän on paljon just vaikka Aldonia ja muut valmentajia, ketkä kerää sen oman porukan. Että ne voi olla ehkä jopa eri tiimeistä, mutta silleen treenataan yhdessä ja niin kuin kaikki potkii toisiinsa eteenpäin ja silleen hyvässä hengessä niin kuin treenataan ja yritetään kehittyä paremmaksi. Joka osa-alueella, myös elämässä. Et vanhempaan voi neuvoa just kaikkia sellaisiakin juttuja, mitä nyt ei välttämättä kuulu crossiin, mutta No siitä meillä on nyt molemmilla niin paljon kokemusta, että me osataan sekin. joo, me ollaan nyt niinku, me ollaan käyty pitkä kurssi sen kautta nyt. Oliko sulla vielä muuta lisättävää? Tai pitääkö mun kertoa, että miksi mä oon tässä? No mulla ei nyt tähän kohtaan, että sä voit kyllä avaa tilannetta myös. No mulla on taas se, että mulla oli väärät vanhemmat. Ne sanoi, että motocross on liian kallista ja vaarallista ja siksi mä onneksi löysin RC-autot sitten. Se niin kuin polttomoottoriauto, crossirata, siinä on niin kuin sama idea kuin motocrossissa, vaikka ei siellä kyydissä ollakaan, mutta Noin. rapa lentää ja hyppyreitä ja kilpailua tietenkin. Mutta sitten
aikuisena niin ostin crossipyörän ja ajoin monta vuotta, mutta tosi vähän. Sitten meidän yhteinen kaveri Eemi niin puhui mulle pari vuotta varmaan, että tuu kisoihin, tuu kisoihin. Sitten kun mä täytin 40, niin sitten mä menin Vetsku-kisoihin ajaa. Ja siis se oli niin siistiä, että ihan oikeasti, jos joku harrastaa vaan, mutta ei ole ajanut kilpaa, niin mä suosittelen ehdottomasti, että ajaa kilpaa. Niin eikä Vaikka tarvi olla mitkään isot kisat, että jos vaikka oma moottorikerho, jotkut sarjacrossit tai muut, niin Joo, mutta se on niin eri asia. Etenkin se mun eka kilpailu oli vielä Lavangossa kotiradalla. Ja sitten kun siellä lähtökarsinnassa ja odottaa sitä tutustumiskierrosta ja se ja lähtö ja kaikki, niin se on ihan päräyttävä kokemus, voin kertoa. Niin kuin, että mä en ole mikään hyvä. Siis silloin mä en edes hypännyt kaikki hyppyreitä Lavangossa, mutta turvallisuus ensin, se on niin kuin mulla. Tää on vaan harrastus, mä en halua loukkaantua, mutta siis kun tulee kilpailu, niin se yritys menee aina niin kuin vähän seuraavalle levelille. kyllä. Tää laji on vaan niin hieno, että mä haluan tehdä jotain tämän parissa enemmän. Joo. Mä oon RC-autopuolella tehnyt opetusvideoita ja mä oon kirjoittanut jopa kirjan, joka kertoo niiden autojen toiminnasta niin kuin teoriatasolta ihan siihen, että miten niitä säädetään ja miten ne säädöt vaikuttaa. Ja mä en uskonut, että ihmiset ostaa vielä kirjoja, mutta ne ostaa oikeasti. Ja se maksaa niin postituksen kanssa niin 90 € ja porukka ostaa. Siis ihan käsittämätöntä. Joo, Niin siis totahan me ollaan ihmetelty just, että kun sulla on verkkovalmennus, niinku kurssit, mutta sulla on toi kirja, niin kirjaa menee paljon enemmän kuin sitä niinku oikeasti verkkovalmennusta. joo. Et kyllä niinku tollaiset kovakantiset opukset vielä kiinnostaa ihmisiä näköjään. Joo, niin mun tavoite on nyt alkaa tekemään tätä motocross-puolella. Mutta tietenkin crossipuolella, vaikka mä ymmärrän ne asiat, mulla ei ole henkilökohtaista kokemusta niistä asioista. Eli RC-autopuolella mä pystyn tekemään sen niin kuin täysin itse. Mutta motocrossissa mun täytyy löytää oikeat ihmiset, kenen kanssa tehdä tämä projekti. Mutta mä tiedän, että mä pystyn siihen, koska se on tosi monimutkainen ja vaikea aihe. Sä oot kerran kuitenkin käynyt ton saman prosessin periaatteessa läpi, mutta vaan eri lajin piirissä, niin sulla on niinku silleen kokemuspohjaa siihen. Eli mä tiedän sen, että mä voin kerätä sitä tietoa paljon, sitten yksinkertaistaa ja laittaa se sellaiseen muotoon, että ihmiset voi niin kuin opetella sen, että miten pyörä säädetään ja miksi. Ja se on se, mitä mä haluan tehdä. Eli niinku helposti ymmärrettävää muotoa, että se on niinku oikeasti, sä selität teknisiä asioita, niinku mietit insinööritasolta tota hommaa, mutta ne on yksinkertaistettu tai pelkistetty silleen, että ne on helppo ymmärtää ja sitä kautta on helppo lähteä sitten tekemään. Nimenomaan. Ja tämä ei ole mikään lyhyt projekti, että tämä tulee viemään aikaa multa, mutta tämä podcast on nyt osa sitä. Mä oon tässä sen takia, että mä haluan olla tämän lajin parissa. Ja mä seuraan myös, miten sä toimit ja treenaat sun kuskien kanssa, säädät. Ja mä opin aina siitäkin. Eli mä pyörin nyt tämän lajin parissa ja teen sitä mun säätöopusta. Joo, ja siis ollaanhan me niinku muutenkin juteltu paljon säätöhommista ja kokeiltu juttuja niinku sunkin kohdalla, just kun ollaan oltu radalla samaan aikaan ja silleen ehkä yrittänyt niinku saada sua ymmärtää myös niinku eri asioiden eroja ja kuinka paljon ne vaikuttaa niinku. Joo, ja se on yksi asia, minkä mä opin niin kuin RC-autopuolelta, että siinä on pakko olla myös semmoinen oma tuntuma, että jos sä haluat lähteä selittää, miten joku toimii, niin paras on se, että sä ymmärrät sen teoriatasolla. Eli insinöörinä sä ymmärrät, että mitä tapahtuu. Mutta sitten sun pitää osata ajaa tarpeeksi hyvin, että sä voit tuntea sen kanssa. Joo. Ja mulla on se, että sä oot itsekin sanonut, että sä oot yllättynyt, miten hyvin mä huomaan jotkut erot, että jos yksi Niin. klikkeri sinne tänne, niin kuin mä No huomaan joo, sen. siis todella kyllä. Niin Monesti se on, yllättynyt. niin, se on hyvä asia, mutta sitten se, mitä mä en ikinä tule ymmärtämään täysin, on just, että kun ajetaan niin kuin oikeasti huipputasolla. Mutta jo se, että mä huomaan ne erot ja mä ymmärrän, mitä siellä radalla tapahtuu, niin se mahdollistaa sen, että mä voin tehdä tämän. Ja sitten nyt, kun mä oon kehittynyt tarpeeksi hyväksi, että mä niin kuin osaan kiertää rataa ja Lavangossakin kaikki hyppyt on mennyt.
step-uppikin. Kyllä, Ei se on aina mennyt, joskus. on mennyt. Joo, on mennyt kyllä. Niin nyt mulla on tarpeeksi itseluottamusta, että mä tiedän, että mä voin tehdä tän ja se, mitä mä selitän, kirjoitan, niin se on oikein. Siis multahan puuttuu niinku toi insinööripuoli täysin. Et mulla ei se ymmärrys, se ei mene niinku niin pitkälle. Et mulla on semmoisen perusjuntin ymmärrys ja niinku tavallaan mulla on sitten taas se kuskin perstuntuma ja se selkäranka tieto, mitä mulla on kerääntynyt ja sitä kautta niinku on opetellut itse nyt noin säätöhommat. Niinku, no totta kai siis on saanut jeesiä ja apuja esimerkiksi vaikka Skookilta. Se on ollut iso osa mun alustan säätöä tällaista taivaalta niin sanotusti. Et se on ollut mun mentori niissä hommissa ja itse tietysti kokeillut asioita ja todennut niitä ja niinku, no välillä ollut eri mieltäkin kuin Skooki ja sitten on väitelty asioista ja niinku nämä on ehkä sitten semmosia tavallaan, että kun on kuskikohtaisia eroja, että joku haluaa ajaa erilaisella alustalla kuin joku toinen, mutta sitten taas jonkun iskaritekijän mielestä yksi on ainut oikea tai niinku, että hänen mielestään pitää toimia, niin se ei välttämättä aina ole niin. Mutta just niinku, no mulla on se perstuntuma ja mä tiedän mistä mä itse tykkään ja sit mä pystyn myös jeesaa muita ja auttaa niitä löytää sen oman jutun, että mikä on niinku niitten tyyli ja mistä ne tykkää ja miten niinku niille kannattaa säätää se pyörä. Ja toi on semmonen, mikä monesti puuttuu, niinku, että täällä vaan vedetään just sillä, mitä tulee joltain tekijältä ja that's it, et ei osata välttämättä säätää klikkereitä tai muuta. Joo, se mikä tekee motocrossista niinku vielä vaikeampaa just selittää nämä säädöt on se, että kun se kuski liikkuu siinä pyörän päällä. Eli jos on auto, niin se kuljettajahan silloin kaasu, jarru, ohjauspyörä. Mutta motocrossissa se, että miten sä oot siinä pyörän päällä, se vaikuttaa niin paljon. Mihin sä siirrät sun oman kehon painoa ja milloin ja miten nopeasti. Niin se vaikuttaa todella paljon sit siihen, että mikä sen säädön lopputulos on. Mutta se perusasia on aina sama. Mutta se, että mikä on parempi yhdelle kuljettajalle tai toiselle, niin se eroaa paljon. Ja se tekee siitä vaikeaa. On ja just se, että joku kohta voi tuntea, että pyörä ei toimi, mutta jos sä ajat sen niinku ajoteknisesti oikein, niin silloin se toimiikin. Että just se kuskin asento ja se ajotekniikkakin vaikuttaa siihen niinku alustan toimintaan tosi paljon. Yes. Mut nyt ennen kuin meidän vieras tylsistyy tuohon kuoliaaksi, niin nyt kun me ehkä puhuttiin just Joosepin aloituksesta ja muista tällaisesta, niin miten sä oot aloittanut motocrossin? Miten sä oot päätynyt lajin pariin? No mä aloitin 2018 niin ajamaan enemmän. Mä oon joskus junnuna ajanut 1 kauden. Joo. Ja porukat osti meille crossipyörää ja mä ajettiin. Eli 2018, siis sä oot nyt minkä ikäinen? Mä oon nyt 31. Ja sä olit 2018, olit silloin. Mä en osaa laskea. Joo, tos en mäkään. Suurin piirtein. Oon parikymppinen. No niin, mennään Joo, sillä about. parikymppinen. Niin. Joo. Meillä on lyhyt matikka. Joo. Elikkä silloin mä alkoin niinku ajaa silleen niinku aktiivisesti. Joo. Ja junnuna mä oon ajanut 1 kesän crossia. Okay. 85. Mikä pyörä sulla oli? Mulla oli Kawasakin 80. Kava mies. 94 vuoden. Ai. Joo. Sitä kesti 1 kesän silloin meiltä sit varastettiin se pyörä. Joo. Ja se oli, ihan vähän. Joo. Se oli nuorelle miehelle iso takaisku. No joo, siihen se vähän niinku loppui sitten niin kokonaan, että me silloin asuttiin, oli junna, niin Crossera on tosi niinku vieressä. Eikö se paljon Oulussa? Juu, Oulussa. Iinati. Joo. Mä asuin siinä ihan vieressä ja tuli tosi vitsi. paljon käytyä siellä. Niin mä kattelin aina paljon, kun muut kävi vetää siellä. Ja mä kävin itse sitten, mä oon katsonut fillaripuolella, niin kuin PMX ajanut itse. Joo. Junnusta asti. Eli lasten polkupyörällä. niin, Joo. meillä oli sitten siellä omat hyppyrit ja ajettiin niitä siellä. siellä. Siis siellä Iinatin lähellä jossain. Juu, siellä oli semmoista rinteet, niin meillä oli siellä semmosia. Eli dirtti meininki. No joo, niin. vähän niin. Okay. Juu. Ja ei siinä. Crossia on aina seurannut silleen, niin kuin kattonut kisoja ja käynyt aina Iinatissa. Niin. Kattelee ja sitten paljon ollut kavereita kanssa, jotka on ajanut crossia, mutta joo. Sitten nyt itse 2018 tosiaan ostin ekan oman pyörän, niin siitä asti on käytännössä ajanut. Niin
Ja sä joka kesä. vissiin silloin olit muuttanut jo tänne PK-seudulle ja No mä asuin silloin vielä Oulussa, kun mä Okei. ostin sen, ja mä ajoin sen yhden kesän käytännössä siellä Raahessa. joo. Ja sitten muutettiin 2018 tänne niin PK-seudulle. Joo. Ja siinä on tullut nyt ajeltu. No, siis mä muistan, kun mä oon nähnyt sua Lavangossa niinku pitkän aikaa ja niinku tunnistanut ukkoa. Silleen katoin vaan, että joku uusi äijä ja niinku ajaa silleen ihan siististi. Että niinku Juu, vauhti nyt ei heti ollut mitään ihan sairasta, mutta niinku tyyli oli makea ja juu, niinku silleen, no rennon näköistä meininkiä niinku varikollakin ja näin, mutta ei ikinä tullut niinku oltua jutusta tai mitään. juu. Ja nyt sit vasta ihan niinku pari vuotta sitten, Mistäs me mut? no varmaan Lavangosta jotenkin. Niin. Heitettiin sit vaan yläfemmat ja Niin. juteltiin hetki ja sit huomattiin, että no vittu on oikeesti ihan äijä siistiä äijä. Nyt jo täällä. niin, nyt jo täällä. Niin mut siitä niinku meidän ystävyys sit niinku Niin. alkoi kehittyä ja nyt ollaan oltu tekemisissä sit oikeastaan siitä asti koko ajan. Juu. Tuo on kyllä makeeta just crossissa toi. Pystyy Siis tota kautta, niin no käytännössä koko kaveriporukka koostuu näistä crossityypeistä. no mulla on ihan sama. Mulla on ollut oikeastaan aina, että pelkästään niinku crossiporukoista. Sitten on tosi kiva, kun teilläkin se, me asutaan siinä Tuusulassa ja teillä on stalli siinä tosi lähellä, niin Niin. siinä on nyt tullut välillä aina käytyä Niin aina päin ja ohi neröttää. siitä, niin sit pystyy tulla heittää jerryä Joo. siihen vähän. Sulla- Vitsi tosta Iinatin radasta tuli mieleen. Mä oon ajanut siellä niinku, muistaakseni yhden kerran 2004 pohjoisen kierros, ajoin B-piikkejä. Mm. Sitten aina noissa pohjoisen kierroksen kisoissa, niin sieltä tuli ruotsalaisia kovia kuskeja ja kaikki oli aina silleen, että voi vittu kun nämä ruotsalaiset tulee tänne niinku sekoittaa meidän sarjoja. Ja sieltä tuli oikeasti hyviä kuskeja ja mä muistan, niin mä väänsin silloin väänsin niiden ruotsalaisten kanssa ja muistaakseni Teemu Longi oli aika liekeä silloin vielä, mutta niinku just ruotsalaiset tiputti podium sijoilta pois ja just joku 4. ja 5. olin ehkä, en nyt lyö lukkoon, mutta niinku tää on tällainen nopeasti muistelma, niin ei ollut mikään kovin kummonen rata. Siellä oli yksi pätkä asfalttia, minkä yli ajettiin kanssa. Niin, se jokkisraa yli heitti. Joo. Jep, ja ihan hirveelle reijälle meni ja muutama siisti hyppyri, mutta niinku muuten oli ehkä semmonen, että Juu. No mä oon vaan sivusta sitä oikeastaan, että mä en hirveästi pysty sanoa siitä, että minkälainen Joo. se oli, että mä oon sitä yhden puolikkaan kauden käytännössä kertänyt Joo. lenkkarit jalassa. no mutta tää nyt oli tällainen sivukommentti. Kyllä. Tuli vaan mieleen siitä. Mutta mä muistan, se meni siinä, se Niin jokkisarata meni, meni joo. siinä Mut keskellä ja joo. sit siinä ajettiin. Mutta et menettänyt silleen paljon, jos et siinä niinku pidempään joutunut ajaa. Ainakaan mun mielestä. Joo. No joo. Mutta tosiaan innostuit Rossista ja nyt täällä PK-seudulla asuessa oot ajanut pidempään nyt ja leveli on noussut koko ajan, tullut seurattua. No joo, kyllä. Se siinä kehittyy vähän niin kuin itsestään, kun ajaa vaan menee. Niin. ei No, ota mitään paineita siitä, ei, mutta eikä silleen niin kuin, en nyt oikeastaan hirveästi kilpaakaan ajanut, mutta mä ajan, koska se on siistiä ja mä saan siitä sen niin kuin fiiliksen jo itse siitä pelkästään ajamisesta, että on se kisahomma, on mä nyt muutamia kisoja niin sä oot käynyt ajanut ajaa. kilpaakin No mä myös. muutamia kisoja Niin. käynyt vähän testailemaan, mutta Oliko se toppia vai oliko se, mitä se oli? no mun eka kisa oli silloin Mardus, tai siis Viron puolella. Niin siis sä oot aloittanut niinku tämmösen Niin. international Joo, uran mä saman aloitin tien. sieltä No suoraan. niin, ilman muuta Joo. tietysti, joo, miksei. Niin, sieltä mä aloitin sen ja sit mä oon käynyt niitä Suomen top 250 Joo. kisoja kanssa ajamassa. C Mitä? ja B-luokkaa. okei. No C:ssä varmaan pärjäsit hyvinkin ja Mä en muista yhtään niitä. No paras sijoitus oli Vantaalla B-luokassa, olin 3. no mut sehän on ihan hemmetin hyvin. No joo, se on No ihan... siis se on, kyllä B:ssä ajetaan jo oikeesti ihan niinku hyvin. Joo. Niin, niinku tää just kertoo sitä, että just että mun silmä on osunut myös sun ajaminen silleen, että se Joo. näyttää hyvältä ja mun mielestä teknisesti oikein. Mä kiinnitän sellaisia kuskeja Joo. huomioon, niin se on ollut silleen, Joo. No mulla ei että sä oot niinkään pistänyt niin, silmää periaatteessa just sen takia. Kyllä. Mulla ei niinkään siitä vauhin kanssa ole niinku mikään ressi. Että mä tykkään vaan Tyyli ensin. niin, mä tykkään pitää sitä hauskaa. Tai Niin. niinku nauttia sitä ajamisesta ja sitten just, että se olisi niinku semmoista luontevaa ja Niin. mukavaa. Smoothia ja ei ei ohjata liikaa ja- purista eikä ressaa siitä hommasta. Nimenomaan. Yleensä sitä kehitystäkin tulee silloin kaikista parhaiten. No mutta tää on just se paras lähestymistapa, että Mm. tyyli ja tekniikka ensin ja vauhti tulee Mm. sitten myöhemmin. Niin.
Mä vähän innostuin siitä kisahommasta silloin, kun tuli se S30-sarja, se 30, kun mä täytin Seniorit niin, eli mä täytin, seniilit. niin, mä täytin just silloin 30 ja mä mietin, että vitsi, että tää on mun luokka, mutta siellä oli 3 kuskia mun lisäksi muistaakseni, niin se ei kauheasti sitten oikein Ei inspannut. motivoinut Ei. sitten. Joo. Mä kävin sen yhden kisan silloin Vantaalla ajamassa. Ja Eikö ollut vielä niin, että ne ajo erikseen niin kuin omana eränä, vai oliko siinä oli muita siinä oli kaikki ne oliko siinä muita ikäluokkia? 35-vuotiaat ja sitten 30-vuotiaat ja sitten siinä oli jotain, Niin, eli oli silloin muitakin jo. oliko se Open-luokka vielä muuten itse asiassa? Olisiko ollut silloin? Siinä oli, mä muistan, kun Rönkö Jere huitas musta niin kovasti No on ohi, sitten että mä vähän säikäin jopa. joo. Mutta toi on niinku vähän just riski silleen tavallaan, että tolleen, no niinku sinäkin, niin Semi vähän ajanut, mutta ikää on just sinne seniililuokkaa, mutta sit seniilit ajaa niinku periaatteessa MX1 kohtuu Joo, kärkiukkojen kanssa tai top 10 ukkojen kanssa. kyllä. Niin ne on silti ne vauhtierot ja On se tasoerot, ne ihan on tosi jäätävä. isoja. Siis silleen, että Toi ei ole mitään, koska Miika osaa sentään ajaa. Mieti, kun ajoin sen, eli toissa vuonna, ekan vuoden. Silloin 40 oli vetskujen kanssa. No se oli ihan hyvä, se oli sopiva. Sitten viime vuonna niin joku päätti, että tämähän on hyvä idea. Laitetaan 40 S30 ja 35 kanssa ja Openin kanssa ja Renkka on myös tullut musta ohi silleen. niin. Ja varmaan moni muukin tullut. Joo, moni muukin, mutta Siilijärvellä niin kuin alamäki ja siihen mutkaan silleen, että ei osuttu, mutta mä kaaduin kuitenkin. Varmaan se ilmavirta tai niin, pölähti niin kovaa, että kaatui. Siis, mutta toi on just mun mielestä vähän ongelma noissa sarjoissa, kun no ymmärrän, että on vaikea niin kuin jakaa niitä luokkia. Ja, tiedätkö, Ei voi kaikille niinku, laittaa omaa niin, et, kun ei kuskeja ole niin paljon per ikäluokka ja näin, että pakko yhdistellä. Mutta onko tuo yhdistelmä nyt sitten kuitenkaan se kaikista paras? No mun mielestä just tuo, että aletaan noit MX1-luokan kuskeja laittaa noihin seniililuokkiin, niin on ei se, on se ero aika raju siinä. Mutta mun mielestä tuossa on myös se ongelma, että koska ne luokat on noin, niin sitten ne ei myöskään täyty. Niin, ja mä ymmärrän sen ihan täysin. Jos se olisi silleen, että okei, mä voin mennä tuohon mun luokkaan ajaa, siellä on suurin piirtein saman tasoisia, niin sitten kun porukka näkee sen, niin sinne voi tulla lisää. Mutta nyt kun se on näin, niin sinne ei tule lisää. Mä odotan vaan sitä. Nyt mulla on niinku syy odottaa sitä, että mä täytän 45. Sitten mä pääsen vetskujen kanssa ajaa. Niin, se on siistimpää. Mutta toi on ongelma mun mielestä. Että niin kuin sanoit, niin toi karsii varmasti porukkaa pois sieltä. Eikä se ole myöskään niinku Open-kuskeille mukavaa, kun siellä on joku, joka on varmaan niinku 20 sekuntia tai 15 niin, sekuntia. mutta siis tommoset tulee niin silmille tavallaan, että sä voi välttämättä edes odottaa, että sieltä tulee joku noin nopeasti vastaan ja sä et voi olettaa, mihin suuntaan se just liikkuu milloinkin välttämättä. Et kun se tasoero ja vauhtiero on niin iso, niin mun mielestä tuossa tulee vaaratilanteita ja varsinkin sille ohitettavalle, niin se on todella epämiellyttävä tilanne. Joo, mutta se ei ole siis kellekään hyvä mun mielestä. No ei, siis ei ole. Mutta mikä tuohon nyt on parempi ratkaisu sitten, niin mä en nyt lähde heittää siihen mitään omaa mielipidettä tai muuta, mutta mun mielestä jotain pitäisi tehdä. Kyllä. Et se on sitten muiden käsissä, ketkä miettii, mutta No Miika, hei, sähän voit vaikuttaa siihen, koska sullahan on tää media-yritys. Mitäs sä niin lähdet touhuun nyt crossin parissa? niin, kerro vähän lisää tuosta. Sä oot nyt ollut Instagramissa tosi paljon näkyvillä, kun sä oot aloittanut nyt tekemään tuota videoa ja niin kuin, ihan hemmetin siistiä hommaa ja siis oikeasti tuo on vähän semmoista uutta tuulahdusta niin sanotusti tähän Suomi-crossiskeneen, ettei kukaan mun mielestä ole ihan tolla tavalla ja tolla tyylillä tehnyt, ihan siistiä. Niin mikä sut sai nyt niin lähteä tohon ja mikä sulla on visio ja mikä homma ylipäätään? Niin, no tuo tuli aika luontevasti toi kuvaaminen tuosta crossista sitten, että mehän tehdään tosiaan sisältömarkkinointia tällä hetkellä mun puoliso Juliannen kanssa yrityksille ja siihen sisältyy paljon just kuvaamista ja kaikkea tämmöistä ja sitten paljon PMX-puoleltakin on kuvaillut paljon näitä pyörähommia ja tämmöisiä, niin Joo. sitten on alkanut itse kuvaamaan nyt crossia ja
Niin, elikkä ton kuvaamisen kanssa mä niinku haluan just saada sitä Suomi-crossia niinku puskettua niinku enemmän näkyville ja tykkään kuvata, se on niinku semmoista luovaa tekemistä ja se editointipuoli se on ihan sairaan siistiä. Just semmoista luovaa tekemistä, niin yksinkertaisesti mä haluan vaan niinku puskea Suomi-crossia niinku enemmän näkyville ja niinku vähän niinku sen laatikon ulkopuolelle, koska mun mielestä tällä hetkellä se on tosi paljon niinku semmoista, sitä markkinoidaan tosi paljon vaan sinne laatikon sisäpuolelle. Niin, ja se on tosi vähän näkyvää myöskin. Niin, Että, en mä tiedä oikeastaan itsekään Suomi-crossista niinku juurikaan paljon niin, mitään. että on just, ollaan puhuttu aikaisemmin tästä paljon, niin kuin, että vaikka just minäkin olen crossin parissa hyvin vahvasti läsnä, niin en mäkään tiedä kaikista kuskeista mitään. Ja, että se on vaikea saada käsiksi niin kuin tietoa kuskeista ja kisoista ja sarjoista ja tuloksista. Ja aina mitä tulee, niin on kisojen jälkeen kuskeilta joku raportti, että olin aikajoistaa ja erästää. Ja sitten se on niinku kaikilla sitä samaa, niin se on mun mielestä aika tylsää. Niin, ei toi niinku mun mielestä kiinnosta jotain ulkopuolista, joka tulee jostain. Ei tiedä laista mitään. Niin ei toi jos ei sillä ole mitään tarttumapintaa siihen. Ei, siis se ei ole se kiinnostava kanta silleen, että hei vitsi, okei, tämmöistäkin touhua on, niin nää tekee tätä. Ja niinku, tiiätsä, että vaikea niinku innostua mun mielestä ehkä siitä. Niin just silleen Suomi-crossista en tiedä, miten mä nyt sen sanoisin, että kyllä mä niinku tunnistan ne tyypit siellä varikolla. Toi on tuo tyyppi ja tuo on tuo, mutta en mä niinku niistä tiedä mitään. No, mutta kun mä en edes tiedä, että sä niinku ulkona... Niin jos niillä ei ole kypärä päässä, niin sit mä en tiedä niistä. Niin, siis nimenomaan. Että silleen pyörästi ajokamoista ja numeroista sä voit niinku hahmottaa nimen, mutta et sä silti tiedä siitä niinku sen enempää. Niin tää on mun mielestä se iso ongelma Suomi-crossissa myös, että pitäisi niinku puskea näitä kuskeja ja niiden niinku henkilöitä enemmän esiin. Ja niinku, no kaikissa lajeissa on henkilökortteja ja kaikkia tällaisia, niinku oikeesti tuodaan niitä pelaajia ja henkilöitä ja kaikkia tuodaan esiin. Niin täällä niinku, täällä ei oikein mitään. Ei ole blogeja, ei ole blogeja. Instagramissa on just ajokuvia ja jotkut pakolliset tällaiset kisatulokset, mutta sitten niinku semmoinen oikea, kiinnostava, ulkopuolisia, mukaan vetävä sisältö niinku puuttuu. Kyllä. Että jos haluaa sitä tietoa, niin sitä pitää oikeasti niinku kaivamalla kaivaa. Eikä sitä oikein tohon löytyä kyllä silloin. No ei silloin. Mä oon nyt paljon seurannut nyt näitä Lavangos no voiko niitä vielä sanoa junnuiksi? Ne on nyt siirtynyt kaksipuolikkaisiin. No kyllä ne on meihin nähden junnuiksi. niin. Siis niitä seuraa tolleen. Niin kyllä sä niinku sit opit niinku tietämään niistä jotain. Ja just nää Miettisen Matias ja sit se Pesosen, mikä se etunimi on? Arto Peso. No kuitenkin, ajaa ihan hemmetin makeasti. No mutta tää kertoo just, että mä tiedän mä oon kuvannut nyt niitä kanssa. Niin ihan sairaan siisti niinku kattoo sitä meininkiä ja sitä tekemistä Köiviä, siinä. Niin siis kaikkia tällaisia nuorempia, sillä kanssa pirun siistiä jo tyyliin. Juu. Ja se on ihan niinku just tosi inspiroivaa. Niinku, mä oon digannut nyt kuvata niitä. Ja niin. Kans kiva, kun ne on kans tykännyt siitä. Ja joo, mutta toi on just sitä niinku, niilläkin on vähän semmonen next generationin ajotyyli. On. Että keulitaan paljon jarrupatteja, hypitään ja... Sitten katsoppa Miettisen Matiasta, miten se ajaa, niin se ajaa joka mutkan käytännössä seisten tapeelta. Se ei istu oikein missään. Tosi pyöreästi ja jouheesti ja silleen niinku, että mun silmissä niinku ajotyylit alkaa muuttua pikkuhiljaa taas vähän eri suuntaan. Että tulee sitä jouheempaa ja niinku semmoista teknisempää, että kikkaillaan ja neppaillaan ja hypitään ja niinku oikeesti ollaan fiksuja sen pyörän kanssa ja tehdään niinku siistejä asioita. Niin tämmösiä on varmasti just siisti kuvatakin. Tää ajetaan silleen niinku kevyesti. Niin, no siis toi on hyvä sana, kevyesti. Niin, että se ei ole semmoista runttaamisen näköistä, vaan että ennen vanhaan niinku vitsi runtattiin Kyllä. aina joka paikkaa täysin ja siis, no se oli sen ajan siistiä ja hienoa ja kovaa ja niinku näin, mutta asiat kehittyy, asiat muuttuu ja tämänkin pitäisi muuttua just Suomessa nyt, että miten näitä tuodaan myös esiin näitä juttuja. Kyllä. Et mun mielestä, no niin kuin ollaan puhuttu, niin tää tois ja nostaisi Suomi-crossin tasoa ylemmäksi, kun saataisiin näitä kuskeja enemmän näkyviä, enemmän videoa, enemmän henkilökuvia, enemmän henkilötietoja, enemmän niinku kaikkea. Et ei pelkät kisatulokset, vaan oikeasti niinku kaikkea. Kyllä. Koska tää palvelisi sit myös sponsoreita ja kaikkia muuta. Ja tois uusia sponsoreita. Kyllä, totta.
Ja se mulla tässä onkin vähän niinku, että mä haluan niinku tällä koittaa puskea sitä tällä sisällöllä ja näillä videoilla niinku saada sitä semmoista hypeä päälle sillä siihen Suomi-crossiin ja Jep, saada sitä kautta luotua sitä kiinnostusta myös lajin ulkopuolelle. nimenomaan. Ja hypeissahan sä nyt ootkin, mutta Mm. teillä on nyt joku yrityskin, niinku, millä te oikeasti teette tätä hommaa. Tai No, teillä nyt, niin voit esitellä nyt tämän koko kuvion, niinku, että ei tarvi sen syvempään mennä, mutta niinku pintapuolelle, että mikä teillä on visio? no visio oli niinku digimarkkinointia me niinku tehdään niinku yrityksille, Joo, mutta elikkä sun avopuolison kanssa, joo. Elikkä digimarkkinointia Joo. tehdään niinku yrityksille mun avopuolison kanssa. Joo. Ja sitten sitten on siitä aika luontevasti myös tullut tää crossin kuvaus nyt, että no tästä nyt ei mitään rahaa saa, mutta Niin. mutta tehdään ihan niinku omasta intohimosta ja näin, että Ja tuolla ainakin tulee näkyviin. Selkeästi tullut nyt niinku seurannut niin. No se on lähtenyt kyllä yllättävän hyvin ja siitä on paljon saanut niinku kehuja ja se motivoi taas jatkamaan sitten sitä, että kun tulee sitä positiivista palautetta, niin totta kai pistetään lisää sitten. Ja Niin. Ja sä oot vähän kyllä joutuu tehnytkin, että kyllä sä oot juu. aina kameran kanssa. Joo, Kerkee monttista enää ollenkaan, kun kanoni kouras koko ajan. joku mulle naurikin sitä, että siellä käy edittipöytä kuumana, kun 2 videoa tulee päivässä ja Niin. se on ihan totta. Mulla itse asiassa yksi kone päästikin jo savut pihalle. Yksi kone ajettu loppuun. Joo, se oli ihan hyvä. Niin, ja nyt saatiin teidät niinku lähteä mukaan tähän sit myös silleen tuotantopuolelle ja vähän ehkä isommin. Ja varmasti saadaan niinku koko tämän kuvion laatuun nostettua paremmalle tasolle, että tässä olisi enemmän viihdearvoa ja myöskin silleen, no että tääkin olisi siistimpää. Että joka hommassa yritetään niinku nostaa leveliä ylöspäin. Kyllä. Et meillä on nyt tavallaan hyvä meininki silleen, että Joosepilla on just omat visiot, mistä puhuu. Mulla on omat visiot, mistä mä puhuin ja mitä meinaa rakentaa. Ja teillä on omat visiot. Mutta nämä kaikki niinku tavallaan sitoutuu yhteen sit kuitenkin loppupeleissä. Niin, ne yhdistyy sitten tässä niinku Takakorkea-projektissa. Niin. Podcast ja YouTube-kanava, somekanavat. Et se on niinku tää tulevaisuuden suunnitelmat. Kyllä. Jep. Ja tosiaan niin kuin sanoin aikaisemmin, niin oli ajatus tämän Takakorkean niin rakennetta muuttaa. Että mua alkoi ärsyttää just aikaisemmin se, että se oli vähän semmoista omasta mielestä pikkasen niin turhan päivästä sisältöä vaan puhua jostain jenkkikisoista näin, koska jenkkimediat on täynnä sitä jenkkikisaa ja näin. Ja sitten puhuttiin, että tulee vieraata ja näin, no monta oli, 1, 2, että sekään ei toteutunut. Niin jos nyt niin kuin olisi se meininki, että keskitytään Suomi-rossiin enemmän ja Suomi-kuskeihin ja oikeasti niin kuin tuodaan enemmän näitä esiin. Niin mun mielestä se palvelisi taas meitä ja Suomi-crossikuskeja ja Suomi-crossia. Mut mulla on yksi vaatimus vaan. No. Enskasta me ei puhuta, koska enska on edelleenkin perseestä. Ei me Enduroa, me ei lähdetä. Endurossa on jo omat tekijät, niin me ei lähdetä niiden tontille sotkia ollenkaan. No siihen me ei No, sekaannut. niin siihen vedetään linja taas. Joo. Ei enskaan. Se on niinku lähes sama pyörä, mutta siis ei kiinnostaa yhtään. Täysin eri laji. Täysin eri laji. No nyt kun ollaan vähän tuosta Suomi-rossin tilasta ja muista puhuttu, niin no mikä teidän mielestä niin Suomi-crossin tila nyt ton lisäksi on, että ei ole niin kuskit oikein näkyvissä ja vaikea saada mitään infoa? Ainoa semmoinen, mikä mulla tulee mieleen on se, että koska täällä ei ole niinku sellaista suunnan näyttäjää. Ennenhän Suomi pärjäsi hyvin motocrossissa. Joo, 80- ja 90-luvulla pärjäsi niin todella hyvin. Tuli maailmanmestareita ja niin pärjättiin MM-kisoissa siis oikeasti hyvin. Ja sitten mä en tiedä minkä takia se loppui, mutta nyt on vähän semmoinen tilanne, että mun mielestä on potentiaalisia kuskeja maailmalle. Mutta sitten yksi ongelma on tietenkin raha, koska Suomi on niin pieni maa, vaikea löytää sponsseja, vaikea päästä sellaiseen tilanteeseen, että voi panostaa crossiin ja treenata niin paljon ja ammattimaisesti, että pääsee sinne huipulle. Se on tietenkin iso ongelma, mutta sitten toinenkin juttu on se, että monet ajaa vaan. Ne menee radalle,
niillä ei ole mitään oikeastaan sellaista plääniä tai suunnitelmaa, että miten ne harjoittelee. Se niinku harjoittelun laatu ei ole kovin korkeata mun mielestä Suomessa. Sen mä oon niinku RC-puolelta, jos mä vertaan, mä niinku ymmärrän sen, että mikä ero siinä on, jos vaan menee ajamaan tai jos menee oikeasti harjoittelemaan jotain. Et siinä on joku niinku päämäärä sille ajan käytöllä siellä radalla. Kyllä, että on niinku selkeä visio, mitä mennään tekemään. Siis toi on just, että toi on vähän ollut sitä, että mennään iskän kanssa radalle ja ajetaan ehkä pari erää ja lähdetään kotiin. Mutta semmonen niinku, just se pointti puuttuu, että just, no mä oon ite ollut, siis silloin kun ajoin kilpaa, niin mulla oli just amerikkalainen valmentaja Rob Beams ja se avasi niinku mun maailmaa ja näkemystä niinku valmennuksesta ja American Crossista ja kaikesta treenaamisesta niinku niin paljon, että siinä ei ole mitään järkeä. Et siellä oikeasti ajotreeneissäkin oli aina, että oli joko niinku aerobinen treeni eli pidempiä eriä, mutta sitten taas sitten oli vauhtitreenit, kaikki erikseen. Ja aina oli niinku eri fokus ja erilaisia treenejä ja niinku, siis niissä oli aina pointti, että mitä mentiin treenaa ja miksi ja millä tavalla. Ja aina pyrittiin kehittyä ja aina otettiin dataa niistä treeneistä ja aina niinku näissä samoissa asioissa niinku yritettiin mennä eteenpäin. Niin tää on niinku ollut semmonen, mikä mun mielestä Suomessa puuttuu kokonaan. Et on valmentajia kyllä ja tekee hyvää työtä kyllä. Mä en kenenkään niinku, siis kenenkään hommista en ota mitään pois. Että on hyviä ukkoja ja tekee hyvää duunia. Mutta ite just ehkä tuo just tätä uudenlaista meininkiä ja uudenlaista visioa. Ja tän Rob Beamsin juttuja eli Complete Racing Solutionsin jutulla mäkin pelaan ja toimin ja oon niitten hyväksymä valmentaja niinku tälleen, että en mä niinku hatusta vedä myöskään näitä juttuja. Et mä oon ite tehnyt niitä hommia ja valmentanut niillä metodeilla ja nytten niinku lähdetään vielä isommin valmentaa samaa kaavaa ja käyttää samaa kaavaa. Ja mä uskon, että tää tuo just vähän semmoista uutta. Se vaatii melkein sen, että joku pärjää, joku tekee asiat oikein, joku pärjää ja sitten se tietotaito niin kuin jää tänne. Eli muut lähtee seuraamaan sitä. Silloin kun se on tapahtunut, niin siinä voi olla jatkuvuutta. Jos nyt on semmoinen tilanne, että kaikki menee vaan sinne radalle ja ajaa ne lämmittelyt ja pari erää ja sitten lähtee kotiin. Se on niin kuin se taso, missä ollaan. Niin. Ja en mä sano, että kaikki tekee noin, mutta siis niinku hyvin moni tekee noin. Niin. Kun siinä on tosi iso ero just sillä, että niin kuin kaikilla treeneillä on joku selkeä tarkoitus ja päämäärä. Jos sä teet sitä 5 vuotta, 10 vuotta, se kehityksen ero on ihan sairas. Jep. Ja siis mä oon itse huomannut sen omalla kohdalla, mutta sitten myös näitten, kenen kanssa mä oon touhunut, niin niitten kohdalla. Että se oikeasti niinku oikein treenaaminen kantaa hedelmää ja se on myös niinku sen ajan mahdollisimman hyödyksi käyttämistä. Että ei hukata aikaa, vaan niinku lyhyessä ajassa tehdä oikeita asioita, kehitetään mahdollisimman paljon. Ja sit jää aikaa muuhun reeniin ja muihin juttuihin. Niinku. Joo, ja tämäkin on osa sitä, että niinku, jos näistä asioista puhuu, jos on videoita, somessa on juttua, haastatteluja just tästä aiheesta, niin se voi auttaa. Totta kai. Jos siitä ei ole mitään tietoa, niin mikään asia ei silloin kehity. Mikään ei muutu ikinä. Niin. Jep. Et sekin on niinku yksi osa-alue, missä ehkä takakorkea voisi auttaa. No todennäköisesti ja se mun meininki on ollut just tässä vaan auttaa crossareita, ketä kiinnostaa reenaa ja nostaa Suomi-crossin tasoa ja niinku, viedä koko hommaa kaikkien osalta eteenpäin. Kyllä, ja voihan niinku puhua siitäkin, että mitä maailmalla tehdään. Niinku Virossa sieltä tulee enemmän niinku kovempia kuskeja. No melkein mikä vaan Baltian maa, niin kaikista tulee ihan Latviasta, niinku, Liettuasta. niin, GP-tason kuskeja. Tuolla tää Jasikonis, sehän oli Liettuasta. Niin se, että Jasikonis pärjäs ja niillä on se crossikoulu, niin nyt Liettuasta alkaa tulee kovempia kuskeja, koska ne teki sen
niin kuin työn silloin, pärjäs, sai suhteita, tietotaitoa ja nyt ne opettaa niitä, on opettanut niitä junnuja ja nyt ne alkaa niin kuin lyömään Niin, läpi. nyt se kantaa hedelmää. Mutta nyt mä oon huomannut, siis Suomessakin onneksi on alkanut tulla paljon uusia valmentajia ja aloitetaan niinku ihan junnutasolta niinku sitä hommaa, että nyt on alettu herää siihen, että se pitää alkaa silloin niinku ihan junnuna. Et mä ite en ole niinku junnukuskien kanssa ollut paljon tekemisissä, että periaatteessa piikkikuskit on niinku nuorempia. Silti niinku, siis mä koen, että mä pystyn nauttaa ihan ketä vaan SM-kuskikin tällä hetkellä. Et kaikilla löytyy jotain ja kaikki voi tehdä asiat paremmin. Mutta just niinku pitäisi myös enemmän junnutasolta lähteä tekemään sitä valmennusta ihan alun alkaen niinku. Joo, no mitäs Suomi-crossista? Meillä on tänä vuonna 7 liigakisaa, 6 SM-kisaa, SM-nuoret, SM Speedcross. Mitäs kisoja Jooseppi meinaa ajaa? No kaikki, mihin mä pääsen. Mihin sä pääset? No siis toppia ja niitä vetskuja, vaikka mä nyt joudun ajaa niin kuin ihan väärässä luokassa, missä on Open ja 30 ja 35. Valitettavasti. Mutta joo, kaikki ne, mihin mä nyt pääsen, mä en muista sitä kalenteria ulkoa, mutta ainakin Vantaalla on 2 kisaa nyt tänä vuonna onneksi. Joo, Niihin pitäisi päästä. liigaa ja sitten oli Speedcross. Joo. Mikä se Speedcross-homma? Siinä on vähän eri formaatti, vähän semmoinen superikaava, että on alkuerät ja sellaista meininkiä. Mutta siitä voidaan puhua kans myöhemmin lisää. Ja Karkkila SM on kanssa eri formaatilla, mutta mä luulen, että me kerätään tehdä 1 jakso ennen Karkkilaa, niin me voidaan sitten käydä ehkä sitä tarkemmin läpi. Minkä vuoden Karkkila? Niin kuin 2026 tai No 2030? mieluiten tämän vuoden Karkkila. Että Joo. pyrkimys on siihen, että tämä jättää yhteen jaksoon nyt, mutta who knows. No Suomi-kuskeista niin ikäviä uutisia, just loukkaantumisia on tullut nyt viime vuoden Suomen mestarille Hermanni Koskiselle sen verran laaja olkapäävamma, että nähtävästi on lähes koko kauden sivussa, että ehkä loppukaudesta tulee ajaa jotain kisoja. Sitten kuulin, että tuolla Latvia reenireissulla oli toi William Malin oli vähän koskettanut rannetta, en tiedä kauan pois. Sitten kuuleman mukaan Arttu Sihvonen oli ottanut kohtalaiset lipat ja vähän jotain verta yskinyt ja kuulemma on käynyt ajaa, että todennäköisesti on ihan voimissaan sitten jo Tampereella. Ja Aaro Menna, mistä olikin jo vähän puhetta, niin Piru vie oli tullut pieni lippa ja rannevamma ja siinäkin nyt kesto on vähän auki, että miten paranee, mutta sielläkin kova yritys, että olisi Tampereella kuitenkin puomilla. Kohta päästään tähän Menna-tarinaan, mitä mä oon oottanut. Mulla on yksi juttu tästä Mennasta, mutta ennen sitä, niin ketkä on nyt MX1 ja MX2 kärkikuskit? No toi on helvetin hyvä kysymys. No mä voisin sanoa, että Rönkö Jere on aika kovilla. Onko? Musta tuntuu siltä. No kyllähän Suomi-kuskeista MX1 Jere Haavisto. Mutta ajaako Haavisto Suomessa? Eikö se ole nyt siinä tiimissä, missä... Joo, eli Kullas ja Haavisto ajaa Adakkiin, mutta ajaako ne Suomeen? kuulemma Tampere on ainut, niin kuin mikä jäisi väliin ainakin Haavistolta ja Stenbergiltä ja Mansikkamäeltä. Okei, että ne ajaa sitten muuten. Eli muut ne ajaisi, mikä on hyvä juttu, koska siinä nähdään taas sitten ulkomaanvauhtia, mitä Suomessa pitäisi ajaa. Ja Suomi-kuskit vähän niin kuin haastaa sitten myös näitä. Että mielenkiintoista nähdä just, että miten näiden osalta nämä kisat menee. Niin ja mä kuulin, että Kullassa ajaa vaan syyskuussa. Mitä kisoja syyskuussa oli, niin ei aja muuten Suomessa. Kullaksella oli jotain Kanadan diilejä, että siitä mä en tiedä sen tarkemmin, että mitä kaikkea se ajaa. Ainakin Haaviston pitäisi ajaa. Okei. Muuten. Entä sitten MX2? Sieltä mulla ei kyllä oikeasti mitään ajua. Siis Stenberg. Mä sanon Stenberg ja Mansikkamäki, ne on kovilla. Siinä on niinku, kun tää on just tää, että
mäkään en tiedä. Siis mä en tiedä. Vaikka sä oot vähän niinku tämän lajin parissa Niin, pyörit. mä pyörin tuossa kenessä ja silleen pitäisi tietää, mutta en mä niinku, siis mä en ihan oikeasti tiedä. Ja tästä tulee taas varmasti sanomista, että no vittu, kyllä sun pitäisi tietää. Minkä tiedät sä? Mikä oli kysymys? MX2. MX2-luokan kuskeja, että ketkä on kovilla. No edellä mainitut kaverit varmaan, jos ne No. ajaa jotain, mitä kisoja ne ajaa. Ei jätkät, meillä on niinku paljon duunia edes nyt. Niin on. Tää lähti niinku ihan nollista. Jep. Siis mun tiedon mukaan Stenberg ja Mansikkamäki ajaa kaikki muut SM paitsi Tampereen. Okei. Mutta just nämä Lavangon miehet, esimerkiksi Pesonen, Oinonen ja Köiv, niin mielenkiinnolla odotetaan, että miten pojat ajaa, ja uskon, että ajaa oikeasti tosi hyviä sijoja. Oinosella on nyt ainakin ollut hyvä kyyti päällä, ja jos pysyy ehjänä, niin uskon, että on niinku oikeasti siellä kärkikahinoissa mukana. Jes, mutta näin hyvin mekin tiedetään näistä, mutta kauden mukaan mekin petrataan koko ajan. No, sit meillä oli vähän puhetta just noista uusista osioista, että mitä me niinku tähän takakorkeeseen tuotais. Mutta just noin vieraat Suomi Crossi ja nyt takakorkea testaa olisi mahdollisesti tulossa. Että voidaan kokeilla niinku mitä vaan crossiin liittyen, että oli se pyörämerkkejä, varusteita, osia, niinku ihan mitä vaan, you name it. Voidaan testata ja kertoa rehellinen mielipide. Ja sitten tällainen crossi-tekninen osio, eli guunitason vähentäminen. Ja tää on oikeastaan niinku, tää on Joosepin niinku leipiä tää osio. Joo, tää on niinku kaikista tärkein ja paras osio tässä podcastissa, ehdottomasti. No mä en tiedä, kannattaako meidän vielä hirveästi muita juttuja tuoda esiin, kuin mitä nyt ehkä tässä jaksossa. Mutta me ei voida vielä lopettaa. Ei puhuta nyt guunitason vähentämisestä, mutta mä haluan kertoa tämän mun mentorina. Mä oon ottanut oikeasti tämän koko podcastin. Saanko mä kertoa? Saat se kertoa. Tää on ollut jo aika pitkä tähän mennessä, mutta ehkä jengi jaksaa vielä kuunnella. Anna mennä. Eli tää on itse asiassa se oikea syy, miksi me lähdettiin tekemään tätä podcastia. Rikulla on nyt Jokiniemi, Lehtinen kuskeena. Joo. Lehtinen nyt tullut siis uuteen, niin kuin mä sanoin, ja toivottavasti jatkuu homma, mutta Jokiniemen kanssa nyt tehty jo reilu vuosi. Mutta joo. Mutta mä yritän nyt väkisin niinku saada Mennaa vielä tähän kuvioon. Ja se on sen takia, että mä oon ehkä maailman isoin Menna-fani. Mutta tää lähti niinku siitä, että vuonna 2024, eli meidän puolesvälissä meidän tätä taukoa. Takakorkeat. Joo. Niin. Elämän isoin takakorkea. Joo, sitten oli noi joukkue SM Porissa. Eikö se ollut 2024? Joo. Joo, sitten mä muistan, me oltiin siinä katsomassa ja sitten siellä kisassa niin kuskeille ei ole niinku omaa numeroa eikä nimeä selässä niinku paidoissa monella. Sitten siellä joku ajoi ihan helvetin kovaa ja hyvä ajotyyli ja paljon ulkovalleja. Mä katsoin, että kuka toi on. Sitten sä tulit siihen ja mä kysyin, että hei, kuka toi jätkä on? Sitten mä muistan edelleen, sä sanoit, että no se on joku voimasana turkulainen. Tällä sä avasit tämän pelin. Okei, sitten mä, niin no, mikä sen nimi on, kuka tää on? Menna. Ja mä en tiennyt oikeasti kuin sukunimeä. Siis mulla on huono nimimuisti ylipäätään, mutta tää on niinku, siis hävettää, että miten vähän tietää niinku näistä kuskeista, vaikka on tekemisissä lajin parissa. Joo. No sit mä tiesin, että okei, toi kaveri on Menna. Mä en ollut ikinä edes kuullut Mennasta. Mä oon silleen, että onko toi pärjännyt joskus? Onko se nopea? No, kuulemma oli. Sitten mä en enää muista tarkalleen, että mitkä kisat, mutta mä näin aina niin kuin Mennan siellä. Ja sen ajotyyli oli hyvä. Se oli niin kuin se, mikä kiinnitti huomiota. Joo. Ja päkiöltä ja hipsaut ja kyynärpäät ylhäällä. Joo, ja selkä suorassa. Rullaavaa vauhtia on paljon. Ja niin kuin. Joo, ja se vaikutti myös sellaiselta, niin kuin, että se ei paljon pelkää. Ei. Mä näin niin kuin muutaman sellaisen tilanteen, niin kuin, että sit kannatti jo senkin takia niin kuin seurata sen touhua, että jännitti katsoa vähän. No, tää on just se, ehkä mun mielestä pikkasen se huono puoli, että niinku,
ehkä semmoinen nuoruuden into huokuu vielä, mutta niinku skidisti liian rämäpää ehkä, että semmoinen itsesuojeluvaisto ei ole, Se ei ole kehittynyt vielä. se ei ole niin vahvasti läsnä. Joo. No sitten oltiin Tampereella esimerkiksi. Siellä ajoi johonkin maakiveen. Joo, hirveät lipat. Ja kaulaketju katkesi, mun mielestä solisluuki. Solisluu murtuu. Jep. Ajo kuitenkin vielä yhden kierroksen, varmisti, niin kuin, että onko tämä oikeasti poikki. En mä tiedä, mitä siinä kävi. Ja ajamallahan se on paras varmistaa. Niin, kyllä se ajo vielä sen jälkeen kierroksen. Mä että ei, tämä mennään kova jätkä. Oikeasti kauheat lipat, kaulaketju roikkuu, solari poikki, ajaa vielä Tampereella yhden ekstra kierroksen. Varmistaa, niin kuin, että onko täällä joku rikki. No, kyllä siellä oli. Oli siellä joku rikki. No sitten mulla tulee semmoinen asia, että tämä ei ole ikinä tapahtunut niin kuin lapsuuden jälkeen. Mutta mieti, ihan oikeasti, tämä on tosi tarina. Ollaan Sipoossa. Mä ajan siellä, eli mä en muista Niin nyt ne oli mikä kisa. Sipoon kisat siis silloin, eikö se Joo. ollut sitä liikaa vissiin? Joo, niin sitten ollaan ajajakokouksessa. Siis ihan oikeasti, ootko sä kuullut tämän tarinan, Miika? Mä en niinku vielä edes tiennyt, että miltä Menna näyttää. Okei? Mä vaan niinku olin seurannut Mennaa. Sitten ollaan ajajakokouksessa. Sitten Menna tulee siihen niinku 5 metrin päähän. Mulla tulee sama fiilis, kun joku, tiedätkö, teinityttö näkee jonkun niinku sen Jonkun suosikkiartistin tai jonkun tämmönen niinku kunnon fanifiilis. En mä kehtaa mennä sanoa sille mitään. Mikä se on? Starstruck, joo. Multa, siis paljon Menna oli, joku 17 V. 40 mies. Mä silleen, en mä kehtaa mennä sanoa sille mitään. Mä vaan rupesin nauraa itsekseni siellä niinku jengi varmaan miettii, että kuka tää sekopää on. Mut siis mulla tuli se sama fiilis siitä. En mä edes kehdannut sanoa sille mitään. Sitten Nyt sä oot onneksi pääsi juttelemaan myös Mennan kanssa. joo, mut silloin mä päätin niinku, että joo, nyt meidän pitää saada tää Menna tähän touhuun. Menna on niinku sun reissu. Joo. Niinku se sun Sitten juttu. oli Lavangossa kisat, mä muistan. Ja siellä mä huomasin sen, että sen ajolinja valinnat oli sellaisia, että jos se olisi vähän muuttanut niitä, niin mä uskon, että se olisi pärjännyt paremmin. Sitten mä mietin, että hei, nyt jos se olisi tässä niinku meidän kanssa touhuumassa, niin me oltaisiin voitu auttaa sitä. Sitten mä rupesin miettimään, että ensi vuodeksi niin hoidetaan tämä Menna nyt Rikun tiimiin. Sen pitää saada tähän remmiin oikeasti, kun se vaikuttaa siltä, niin kuin, että sillä on asenne kohdallaan, sillä on ajotyyli kohdallaan. Asenne, lahjakas, ajotyyli on jo valmiiksi niinku hyvä. No, mitä nyt jutellut kaverin kanssa, niin tosi avoin ja semmoinen reilu ja mukavan oloinen niinku nuori tyyppi. Ja siis silleen, no huomaa sen asenteen, että se on niinku siellä. Ja se mulle asenne merkkaa tosi paljon. Ja ylipäätään, että mikä fiilis jostain tulee, niin mä oon vähän semmoinen ihmisten kanssa fiiliksen mukaan menevä, että Niin, mutta se siinä oli jännä, kun ei mulla ollut mitään hajua koko kaverista. niin. Mutta sitten se onneksi osoittautui, että se on oikeasti tosi mukava. Ja no nyt valitettavasti niin loukkasi ranteen, niin ei pääse heti kauden alkuun vissiin. No, toivottavasti pääsee, mutta ei vielä kuulemma osaa sanoa. Mutta nyt on vasta niinku yhdet ekat treenit suoritettu Hyvinkäällä. Ja se meni oikeasti hyvin. Jokiniemen kanssa Joo. kohtia ajettiin ja sitten vielä erä loppuu. Ja kyllä mä näen niinku tässä tulevaisuuden tässä touhussa. Joo, ja itse kyllä niinku olisin kiinnostunut kans jeesaamaan just sen, mitä pystyy niinku tuommoista nälkeistä kuskia niinku. Ja no just toi, mitä noista sanoin, että se fiilis, mikä jostain tulee, että mulle merkkaa paljon, niin nyt on just Jokiniemi on hemmetyn hyvä jätkä ja oikeasti semmoinen aito ja ystävällinen ja haluaa muillekin hyvää. Siis semmoinen avoin kaveri ja sitten Lehtisestä tullut sama fiilis ja mennään sen tyylinen. Eli hyvä fiilis ja silleen, että vaikka tehdään tosissaan, niin ei liian totisesti. Niin, ja mä en edes tiennyt, että se siirtyy MX1 nyt. Joo, nyt tänä vuonna ajaa MX1. Mutta nyt alkaa varmaan, no vähän liiankin pitkä jakso ehkä tälleen ököksi. Mun mielestä niinku oikea suunta olisi se, että niinku otetaan Menna vieraaksi nyt tuohon seuraavaan jaksoon. No, se voisi olla ihan hyvin. Ei, niinku, se olisi oikeastaan enemmän kuin hyvä. Sä pääset lieventämään tätä sun Starstruck-meininkiä tuossa. Ehkä se antaa sulle nimmarin myös johonkin, jos sä pyydät netistä.
nyt kun ollaan tavattu, niin nyt mä oon vaan rauhoittunut. Okei. Niinku, Nyt on nyt easy mä oon mode. ok, mutta se oli vaan se hetki siellä Sipoon kuljettajakokouksessa. Joo, se on jännä hetki joillekin muutenkin. Joo, kyllä jännitti. Joo. Mutta olisiko tää jakso nyt tässä? Kyllä mä luulen. Jes. Hei, 133. 133. Varmaan editoidaan kyllä ehkä lyhyemmäksi. Täällä Joo. voi muutama juttu olla, mitä pitää ottaa pois. Mutta nyt on aloitettu. Katsotaan, mihin tämä tästä jatkuu. Toivottavasti jatkuu. Ja mun mielestä me voitaisiin lopettaa tähän. Joo. Meillä ei ole vissiin mitään. Ei ole outroa, niin lähdetään. Onko Reneli joku hyvä biisi tähän? En tiedä. Rene vois ehkä tehdä. Mutta lähdetään introlla ulos. Eiks niin? Noniin, näin tehdään. Hyvä. Kiitos. Moi! Paljon kisoja takana, piti tehdä kovin valintoi kun halus elää vapaana. Vaatinut vuosien raatamista, se on vaatinut muurien kaatamista. Paino läpi tuskan, kivun, silmät kiinni ohi mustan lipun. Muut crashaa, mä mutkaan livun, kun muut häslää mä suuntaan sivun. Nousin tukkasta kuin Phoenix, nyt painan duuni, en ota leedi. En hidasta, mä haluun lisää, tää liekki vaan kasvaa mun sisään. Nyt on aika toteuttaa plääni, on tehnyt jo virheet, valintoja väärin. En aio pysähtyä, en kuule teidän ääniä. Mä halun olla eka, mä en tunne enää sääli. Mä halun olla eka, mun on pakko voittaa, vaikka milliseka. Suljen kaiken muun ulos, nyt keskityn. Tää hetki on tässä, mun hetki on nyt. Mä halun olla eka, mun on pakko voittaa, vaikka milliseka. Suljen kaiken muun